Janne Salonen, ole hyvä. Kiitoksia Reino, oikein hyvää iltaa kaikille ja oikein hyvää alkanutta huhtikuuta. Pikkuhiljaa mennään kesää kohti, talvi on jo takana päin ja perinteinen huhtikuuhan meillä on tarkoittanut yhdistyksessä vuosikokousaikaa ja tämän iltainen esityskin normaali tiloissaan olisi ollut vuosikokouspäivän yhteydessä, mutta tänä vuonna on vähän erilaiset järjestelyt, niin saimme sovittua sitten tämän museon kuulumiset esityksen näin verkkojäsen illaksi huhtikuun alkuun. Pitemmittä puheitta toivotetaan tervetulleeksi Hillikaisen Pia, museon johtaja, ja kertomaan meille uudesta ilmailumuseosta ja museon kuulumisista. Lämpimästi tervetuloa ja ole hyvä. Jes, kiitos. Nyt laitoin tuon kamerankin päälle. Toivon mukaan pelaa, ja jos tuntuu, että se rasittaa liian paljon noita linjoja, niin suljetaan sitten tuo kamera. Että olen tässä niin sanotulla kotitoimistolla ja tuossa toivon mukaan ei tule mitään taustahälyä kauheasti, että lapset on tuolla keskenään. Tai nyt on vielä yksi, mutta toinen tulee harrastuksista, niin sitten voi tulla vähän sellaista tervehdyksiä kuulua tännekin asti, mutta ei välitetä niistä. Mulla on nyt tosiaan tässä oikein ruhtinallinen aika Janne varannut tähän iltaan. Mä luulen, että no se riippuu teistä, kauan menee aikaa, mutta itse tähän esitykseen en ole tätä kellottanut, mutta vahvasti luulen, että mä näihin slaideihin saa 2 tuntia kulumaan. Ja tietysti sitten toivon myös vilkasta keskustelua ja kysymyksiä, että ei ole todellakaan tarkoitus, että tässä yksin olen äänessä tai mennään vaan pelkästään tämän esityksen mukaan. Mutta tosiaan toimeksiannon mukaisesti kerron teille uusi ilmailumuseohankkeen tilanteesta, mutta myös museon kuulumisista, mitä tulee tuohon edeltävään tilikauteen eli vuoteen 2022 ja sitten vähän mitä meillä tänä vuonna on luvassa. Joo, aloitetaan tästä, eli saadaan tuo slaidi vaihtumaan. Joo, eli tosiaan tuossa, jotka tuli hiukan aikaisemmin linjoille, kuulikin, että mä haluaisin tässä vähän kuulla, että mistä te haluaisitte tänään kuulla tai keskustella ilmailumuseon asioihin liittyen. Eli olen avannut tuolla tällaisessa verkkopalvelussa kuin menti.com tällaisen kyselyn, ja tämä verkkokyse tai tämän kyselyn osoite on myös tuossa chatissa, eli siinä keskustelupalstalla tässä Teamsissa, ja tuo koodi löytyy myös sieltä. Ja sinne voi tosiaan vapaasti kirjoittaa. Voidaan tässä muutama minuutti pitää sellaista kirjoitustaukoakin, ja mä menen sinne Mentin puolelle kohti itse katsomaan, että oletteko löytänyt. Eli avaa tuon osoitteen puhelimen tai tietokoneen tai minkä nyt vaan tabletin verkkoselaimeen. Ja sitten se kysyykin tuota koodia, että jos kaikki toimii niin kuin suunnitelmien mukaan. Joo, mä siirryn kans tänne samaan. Joo, täällä onkin tullut eka kysymys. Eli toisin sanoen voisin päätellä, että tämä pelittää tämä meidän systeemi tänään. Ja tässä onkin tuohon uuteen ilmailumuseoon liittyvä kysymys tullut ensimmäisenä. Ja voin sitä tuossa vähän jäljempänä käydä läpi vähän tarkemmin ja voidaan keskustella. Minulla on toinen kysymys, joka liittyy itse asiassa tuohon uuteen ilmailumuseoon, mutta saa tässäkin kysyä. Se on ehkä enemmän semmoisia niin kuin toiveita teiltä tai mitä haluaisitte kokea sit uudessa ilmailumuseossa, on se toinen kysymys. Mutta käykää ihmeessä kirjoittelemassa, jos ja kun löydätte tänne, niin voidaan sitten vaikka lopuksi vielä käydä tätäkin kautta, mutta myös se Teamsin chatti on käytettävissä. Eli kerätään sitten lopuksi näistä kaikesta. Tässä ei nyt ainakaan vielä ole ihan suoraa tähän
esityksen seuraaviin slaideihin liittyviä asioita, mutta palaamme tähän vielä uudestaan. Nyt mä pomppaan takaisin tuonne esityksen puolelle ja otetaanpas tämä koko ruudun tila käyttöön. Yes. No, museosta paikka ehkä lienee teille jokaiselle tuttu. Nyt kun en näe teitä suoraan, niin en ehkä lähde kysymään, että kuka ei ole käynyt. Mä oletan, että ehkä monille se on jollakin tavoin tuttu. Tässä on pari otetta meidän nykyisestä strategiasta. Sanon, että nykyisestä, koska meillä on tullut strategiatyö tämän vuoden aikana. Eli tämä on 2019 vuonna määritelty strategia. Ja niissähän nyt aina mietitään, miksi ylipäätänsä ollaan olemassa. Ja silloin 2019 me ollaan linjattu, että meidän olemassaolon tarkoitus on lisätä ymmärrystä ilmailusta. Eli siinä halutaan vahvasti tuoda sitä ajatusta esille, että ilmailu on ja vaikuttaa, on osa jokaisen elämää, se vaikuttaa jokaisen elämään, myös niiden, jotka eivät lennä tai muuten harrasta ilmailua. Että sitä aika niin kuin nopeasti saattaisi miettiä, että ei mulla ole ilmailuun mitään suhdetta, mutta kyllähän tässä niin kuin Suomen maantieteellisen sijainnin kautta ja siten, miten vaikka tavarat kulkee paikasta toiseen ja huoltovarmuus ja muut, niin on kuitenkin keskeinen rooli meidän jokaisen ihmisen elämään. Et jos nyt mennään vaikka sinne 3 vuoden takaisin elämään, niin siellä maskit kulki ja lentää ja niistä oli aika iso showkin silloin meidän 3 vuotta sitten. Mutta että tämä on se viesti, mitä me tuodaan, miksi me ollaan olemassa. Eli ilmailulla on keskeinen merkitys. Tietenkin se on myös nyt keskusteluissa tunnistettu, että siinä on paljon myös tätä ristiriitaisuutta ja ilmailutoimijoilla on varmasti vahva tarve tuoda sitä vastuullisuutta ja ympäristötietoisuutta monella tapaa esille tässä meidän nykyajassa. Ja sitten meillä on tietysti arvot määritelty. Ja mä voisin näitä lyhkäisesti avata, en käy näitä nyt kauhean syvällisesti läpi. Nämä on myös kaikki, mitä mä sanon, niin toivon mukaan teille sellaisia ajatuksen herättäjiä ja voitte tosiaan sit siellä joko Mentin puolella tai sitten tässä Teamsissa kommentoida tai kysyä lisää. Meidän arvot on tosiaan uteliaisuus, vastuullisuus ja yhteisöllisyys. Uteliaisuuden tulisi näkyä meidän toiminnassa erilaisin kokeiluin. Eli mehän ollaan ehkä aikaisemminkin jo ennen tätä strategiaa 2019 vuotta oltu semmoinen vähän ehkä, me joskus määriteltiin tämän strategian tekoaikana, tehtiin semmoinen itsearviointi, joka on tämmöinen museoviraston laatima malli, perustuu periaatteessa kansainväliseen museoiden itsearviointimalliin. Niin siinä me määriteltiin muutama tämmöinen niin kuin tiivistetty ajatus, että minkälainen meidän museo, ja ne oli ehkä vähän tietyllä tavalla humoristisestikin ajateltu, että mitä me ollaan, että siellä oli tämmöinen niin kuin, nuori kapinallinen, ja, tai olikohan se kapinoitseva teini taisi olla se meidän ajatus silloin, että mitä me ollaan. Eli vähän niin kuin eri tavalla ollaan kyllä tehty kuin perinteisesti museoissa tehdään. Ja tässä esityksen jatkovaiheessa, mitä tulee vaikka tähän meidän talouteen, niin sieltä tulee yksi argumentti, että miten me aika paljon erotaan museoista. Ja varmasti se pohja siitä, että me ollaan tehdä asioita eri tavalla, niin yksi asia, johon se pohjaa, niin on varmasti tämä meidän museon muodostuminen, eli mistä tämä meidän toiminta on saanut alkuunsa, eli sieltä vapaaehtoistoiminnasta. Ja se edelleen vahvasti värittää ja näkyy meidän arjessa. Ja se on yksi varmasti, että me tehdään eri tavalla. Ja se, miksi me tehdään eri tavalla, niin on ehkä yksi ollut myös se, että meillä on ollut tämmöiset talouden reunaehdot, jotka on ohjannut meitä aika luovaan ajatteluun ja miettimään asioita uudella tavalla, ja siinä on paljon positiivista.
siinä kyllä löytyy, vaikkakin se aina se talouden tiukka talous ei välttämättä aina tunnu, niin sit siinä hetkessä, kun eletään, niin positiiviset. No, sitten on tosiaan tuo yhteisöllisyys, ja tuossa sivusinkin jo esimerkiksi vapaaehtoistoimintaa. Eli kyllähän me nähdään, että jotta meidän museo pysyy elinvoimaisena, niin emme ole, meillä oli siellä itsearvioinnissa tämmöinen oman kanoottimme ylpeä soutaja, niin se semmoiseen me emme voi lähteä, tai se ei ole meidän rooli. Ei nyt eikä tulevaisuudessakaan, vaan tämä yhteistyö on keskeistä, jota meidän pitää ottaa huomioon meidän toiminnassa, ja me aktiivisesti etsitään uusia yhteistyökumppanuuksia. Nyt esimerkiksi tämän strategiakauden aikana meillä on ollut todella paljon uusia avauksia oppilaitosten suuntaan. Se näkyy meidän museolla jo siinä, että meillä on paljon harjoittelijoita siinä meidän asiakaspalvelussa ja kahvilassa. Eli meillä on nykyään tämä homma menee niin, että me emme oikeasti etsi niitä aktiivisesti harjoittelijoita, vaan me olemme jo niin tunnustettu työnantaja, kumppani oppilaitosten suuntaan, eli sieltä sit tulee tosi paljon yhteydenottoja meille. Mutta myös erilaisia muita projekteja tehdään oppilaitosten kanssa yhdessä. No sit kolmantena arvona on tuo vastuullisuus, ja se on varmastikin sellainen arvo ja asia, jota ei voi millään tavoin mikään organisaatio sivuuttaa. Vaikkei se nyt ihan arvoihin olisi kirjattu, mutta toiminnassa se näkyy. Eli tässä nähdään vastuullisuus todella laajasti, sosiaalisesti ja ekologisesti. Ja nämä on tietysti sellaisia teemoja, joista me käydään keskustelua esimerkiksi meidän säätiön taustayhteisöjen kanssa. Eli halutaan tukea heitä heidän vastuullisuustyössään ja näissä arvokkaissa päämäärissä. Ja meillä tähän vastuullisuustyöhön on itse asiassa tällä hetkellä ollaan tekemässä turvallisemman tilan periaatteita meidän museolle, jotta me pystytään varmistamaan se, että meidän toiminta on yhdenvertaista ja se on kaikille avointa. Ja se tunne, joka ihan siitä fyysisestä museolla olemisesta tai käynnistä jää, niin se on kaikille tasavertainen ja kaikin puolin hyvä. Yes. No sitten jos katsotaan vähän niin kuin muistiorganisaatio peilaa aina vähän sinne taaksepäinkin, ja se on muuten myös yksi meidän supervoima meidän museoiden verrattuna melkein mihin vaan organisaation tai muistiorganisaation supervoimaan, se, että me pystytään ammentamaan tietoutta myös sieltä menneestä ja käyttämään sitä sitten tämän päätöksenteon ja suunnitelmien tukena. Katsotaan ekaksi tätä mennyttä vuotta. Mä oon tähän koostanut muutaman luvun, että miten meidän vuosi meni, ja siinä on suluissa sit vertailuna toi edeltävä vuosi. Nythän tietenkin tässä taustatietona, että oikeastaan tämä 2022 vuosi oli ensimmäinen miltei normaali vuosi tässä koronapandemian jälkeen. Toi miltein sana tulee siitä, että alkuvuodesta 2022 jotkut rajoitteet koskivat vielä museota. Esimerkiksi me ei pystytty, oliko sinne maaliskuun alkuun asti, niin myymään meidän kokoustiloja käytännössä lainkaan ulos, koska siellä oli näitä kokoontumisia koskevia rajoituksia. Mutta tietysti vuosi 2021 oli paljon rajoitetumpaa, että nämä nyt ei ole ehkä aivan suoraan tai eivät olekaan aivan suoraan verrannollisia, koska 2021 vuonna oli ihan näitä sulkujakin vielä. Mutta me tehtiin vuonna 2022 museon historian kävijäennätys, josta olemme tietenkin todella ylpeitä. Aiemmin meillä tämä kävijämäärä on ollut normivuosina kivunnut kylläkin, niin kuin 2019, 18, 17 tuohon 40 000 kävijää, mutta nyt ylitettiin se ihan roimasti, eli 42 215 kävijää. Ja siitä olemme tosi, tosi kiitollisia jokaiselle kävijälle ja museon käyttäjälle. Kokonaistuloja
Meillä oli 1,3 miljoonaa euroa edeltävänä vuoteen, se on noin 200 000 euroa nousua. Tässähän on merkille pantavaa se, että meillä ei avustusten taso noussut, tai kokonaisuudessaan ehkä jopa vähän laskea tai euromääräisesti laskea. Siellä oli jotakin niitä korona-avustuksia varmasti enemmän vuonna 2022 vuodelle, niitä ei suuresti kohdistunut. Eli toisin sanoen tuo kasvu on niistä meidän omien tuottojen kasvua. Ja tuossa onkin seuraava luku, tuo prosenttiluku, eli pelkät 2%. Meillä oli viime vuonna omat tuotot kaikista tuloista, kun sitä edeltävän vuonna se on ollut 31%. Ja tässä tulee nyt esille se yksi meidän omituisuus verrattuna museoalaan. Jos tarkastelee museotilastoja, ja tässä taisi olla jossakin joku analyysikin tehty kirjallisessa muodossa, niin keskimäärin museot tekee itse tuotoistaan vähän reilu 20%. Ja meillähän tuo prosenttiluku on huidellut siinä 45 ja 50% välillä tässä niin kuin normivuosina, eli ennen koronapandemia. Et toki koronan aikana toi meni aika pieneksi. Mentiin alimmillaan, taisi olla vuonna 20-28% toi omien tuottojen osuus, koska silloin saatiin näitä koronatukia, jotka nosti sitten noiden avustusten osuutta. Mutta tämä on meille tärkeä asia, ja tämä on se varmastikin, että tämä ei tule prosenttina pienenemään. Tänä vuonna päästään varmaan vielä, jos kaikki menee suunnitelmien mukaan, niin aletaan olla taas jo lähelle 50% omissa tuotoissa, mutta siinä on tietysti omat riskinsä sitten, kun nämä on käviä määriin vahvasti sidonnaisia ja meidän omiin markkinointiponnistuksia muihin. Myös tämä vapaaehtoistyön tuntien määrä on noussut tuosta reilusta 4000 tunnista yli 6000 tuntiin. Ja siitä tietysti suuri kiitos meidän ahkerille vapaaehtoisille, että se on jotenkin ilahduttavaa ja välillä jopa hämmästyttävää, että meillä on näin sitoutunutta porukkaa, jotka tulee voi sanoa melkein kesät, talvet ja tietyt viikonpäivät ja säällä kuin säällä, voi sanoa melkein, niin tulee museolle ja tekee eri meidän toiminta-alueilla vapaaehtoistyötä. Meillähän tosi laajasti, että voi sanoa, että kaikilla meidän museon toiminta-alueilla tehdään vapaaehtoistyötä. Eli sehän nyt suurimpana tuntimäärä koostuu varmastikin tai onkin tuolta entisöintitoiminnan puolelta. Mutta sittenhän meillä on arkistossa vapaaehtoisia, tapahtumissa vapaaehtoisia, simulaattorikouluttajina, oppaina. Jääkö jotakin sanomatta, mutta periaatteessa kaikessa mitä tehdään, niin tarvitaan vapaaehtoisia ja se on tärkeä työpanos. No, yleisesti tuosta viime vuodesta tiettyjä teemoja, jotka nousee päällimmäisenä itselle ja mitkä nousi tuosta meidän toimintakertomuksestakin päällimmäisenä. Mehän olemme valtakunnallinen vastuumuseo. Nämä nimitykset muuttuu tuossa 2020-luvun vaihteessa. Ja sitä ennenhän tämä oli valtakunnallinen erikoismuseo. Nyt en mennä muista enää vanhaa nimeä. Mutta ollaan valtakunnallinen vastuumuseo ja siihen liittyy tietysti keskeisesti se, että meidän museon tulee olla saavutettavissa koko Suomen laajuisesti, että me ei voida tehdä pelkästään pistemäistä, siis maantieteellisesti pistemäistä toimintaa. Meidän pitää tavoittaa myös muita asiakkaiksi kuin pelkästään ne, jotka käyvät paikan päällä museossa. Ja tässä meillä kyllä tuo korona nyt avitti aika paljon sitä, että alettiin tehdä virtuaaliopastuksia ja eri palveluita verkkoon. Ja se on ollut sinänsä niin kuin positiivinen puoli, niin kuin
Ilmailumuseoyhdistykselläkin mentiin vaikka näihin verkkojäseniltoihin ja verkkotapahtumiin vahvasti, niin meillä se kanssa tapahtui, ei nyt ehkä ihan niin lukumäärällisesti niin voimakkaasti kuin yhdistyksellä, mutta kuitenkin teki tavallaan tästä meidän valtakunnallisesta työstä helpompaa. Ja 22 vuonna tämä jatkuu tämä toiminta. Tuossa on oikealla, kaipa se näkyy samalla tavalla teillä, että oikealla yläkulmassa on tosiaan tuo lokki ja se on tämmöinen 3D-mallinnos, joka tehtiin tuonne digimuseoon. Eli digimuseo.fi viime kesän korvalla päästiin sinne ja se on muuten yksi osoitus tästä yhteistyön voimasta, eli Ilmailumuseoyhdistyksen kautta saatiin sitten rahoitusta. Yhdistys oli hakenut rahoitusta tämmöisiin digimuseototeutuksiin ja sitten lähdettiin keskustelemaan, että voisiko se olla meidän museo, joka lähtee toteuttamaan. Tämä oli semmoinen yhteishanke, jossa oli myös Ilmavoimamuseo sitten yhdistyksen meidän lisäksi mukana. Ja se on tosiaan ihan ilmainen palvelu siinä mielessä, että sinne pääsee tutustumaan DC-kolmosten historiaan ihan ilmaiseksi. Jos ette ole vielä käynyt, niin kannattaa ehdottomasti käydä. Ja naurahdin siis siinä mielessä, että ilmainen palvelu, että siellä on myös mahdollisuus maksulliseen palveluun, johon kanssa kannustan tutustumaan. Eli sieltä saa varattua tämmöisen virtuaaliopastuksen. Ja siihen se on aika pienesti nyt kyllä lähtenyt liikkeelle. Meidän pitää tehdä siihen ehdottomasti enemmän markkinointipanostuksia, mutta se on varmasti sellainen palvelu, joka nimenomaan saavuttaa valtakunnallisesti porukkaa, mutta me ollaan myös mietitty, että se voisi olla oiva palvelu siis esimerkiksi palvelukoteihin ja vastaaviin paikkoihin, jossa ei välttämättä asiakkaat pääse paikan päälle museoon. Me pystytään tuomaan se museo sitten sinne asiakkaan luokse sitä kautta, mutta tämä on sellainen, että tämä on enemmän ehkä tämän vuoden juttu. Meillä lähtee tätä enemmän markkinoimaan ja tuomaan tätä esille, mutta se on joka tapauksessa siellä olemassa ja tutustuttavissa aivan omin päin ja ilmaiseksi myös. Ja sitäkin tullaan varmasti kehittämään tässä ajan myötä. No sitten mikä oli tuossa ihan päivän otsikossakin, tuo uusi Ilmailumuseo-hanke, se on tietysti ollut pitkään näissä materiaaleissa mukana ja puheessa mukana ja mihinkään se ei ole kadonnut. Eli se on ollut keskeisesti yksi edistettävä asia tässä 22 vuoden aikana. No sitten 22 vuoden aikana mekään emme säästyneet kustannusnousuilta, että kyllä tässä niinku museojohtajaa vähän hirvitti varsinkin loppuvuotena noi energialaskut, siitähän meillä oli ihan artikkelikin Hesarissa loppuvuodesta vähän siinä ennen joulua, niin Hesari haastatteli, että miten museolla menee näiden nousseiden energiakustannusten kanssa. Mutta kyllähän oli tietysti nähtävissä aikaisemmin ja sehän ei ole pelkästään energiakustannukset, jotka ovat nousseet, vaan onhan ylipäätänsä kaikki kustannukset nousseet. Ja sitten se on tietysti, kun rahaa ihan samalla tavalla tulee sitten sisään, kun sitä lähtee ulos, niin se on aina semmoinen, jota joutuu tarkkaan pohtimaan ja joka sitten ainakin itsellä näkyy paljon työpöydällä. Mutta katsotaan tuota taloutta itse asiassa vähän myöhemmin tässä slaideissa vielä tarkemmin. No sitten syksyllä, syyskuun alussa juhlittiinkin, että pitää olla juhlaakin aina aihetta, eli 50 vuotta ilmailumuseotoimintaa Vantaalla järjestettiin, säätiö järjesti yhdessä Ilmailumuseoyhdistyksen kanssa juhlan, jonka vieraina ja kohderyhmänä olivat henkilöt, jotka ovat jollakin tavalla vaikuttaneet museon toimintaan näiden 50 vuoden aikana. Ja siellä oli varmasti hyviä jälleen näkemisiä ja keskusteluita ja näin, että se oli tämmöinen suhteellisen rento, vapaamuotoinen ilta ja sitten jälkikäteen sain kuulla, että ehkä, että miksi ei ollut joitakin tiettyjä tahoja kutsuttu, mutta ehkä se enemmän siis
viittaan tällaisiin päättäjätahoihin, mutta tosiaan meillä oli niin kuin enemmän ajatus siitä, että ne, jotka on ollut aika silleen kädet savessa niin sanotusti tai muuta, mutta että varmastikin juhlia on tulossa myös jatkossa, mutta että tästä oli tosiaan aihetta juhlia 50 vuotta, että 72 vuodesta niin tähän päivään niin on ihan kunnioitettava aika ja kuitenkin paljon tapahtunut tuossa 50 vuoden aikana. Että museotoiminta siirtynyt Ilmailumuseoyhdistykseltä säätiölle ja näin. Ja muuta kehitystä, niin niitä siinä sitten muisteltiin illan aikana. No sitten vuoden aikana muokattiin meidän olemassa olevia palveluita ja tehtiin myös uusia palveluita ja tehtiin ihan tämmöisiä näkyviä muutoksia vaikka meidän museokauppaan ja aulapalveluihin ja kahvilaan. Ne ei välttämättä ole isoja muutoksia, enemmän semmoista, että ne prosessit toimii paremmin ja se asiakaskokemus olisi entistä parempi. Ja tässä me käytettiin ihan ulkopuolista asiantuntijaa. Me ollaan oltu nyt viime vuoden keväästä saakka mukana koulutuskeskus Karerian hankkeessa, joka on EU-rahoitteinen hanke, uudenlainen tapa työllistää ja tuottaa palveluita. Ja siinä ollaan palvelumuotoilun keinoin mietitty. Meillä oli tuo viime vuosi keskityttiin vahvasti asiakaspalveluun ja siihen liittyviin ja kahvilan rajapintoihin ja asiakaskokemukseen ja näin. Ja sitä kautta me saatiin ihan konkreettisia muutoksia ja parannuksia meidän toimintoihin ja asiakaspalautetta esimerkiksi kerätään nyt vielä entistä tehokkaammin ja laajemmin ja sitä asiakaspalautteita hyödynnettiin tässä palvelumuotoilussa ja siitä, että minkälaiseksi nämä muokkautuivat, mutta se on tietyllä tavalla sellainen prosessi, josta ei ehkä tule koskaan valmista, että ainahan näitä niin kuin kannattaa katsoa vähän uusin silmiin ja asiakasta kuunnellen. Mutta että se jatkuu meillä edelleen tuon Karerian kanssa yhteistyö myös tämän vuoden puolella. Sitten meidän osa-alueesta kokoelmat on tietysti keskeinen ja kiinnostava. Että se on se museon pohja ja tavallaan eräänlainen työkalu siihen kaikkeen, mitä me vaikka viestitään ulospäin. Ja asiantuntijapalvelupuolella ehkä niin kuin näkyvimpinä on yhteydenotot. Nyt en muista itse asiassa, mikä lukumäärä siellä on, en ollut kirjannut tuohon itselleni sitä ylös, mutta meidän kokoelmatiimillehän tulee, voi sanoa, että päivittäin melkein yhteydenottoja kyselyitä erilaisiin ilmailuhistoriaan liittyviin asioihin ja niitä sitten selvitellään ja ohjataan eri tahoille ja näin. Kokoelmatyössä, joka on tavallaan ehkä sitä perustyötä, siinä jatkettiin meidän esinekokoelman luettelointia lähinnä erityisesti tekstiilikokoelman osalta. Ja se työmäärä on valtava. Et meillähän on kokoelmissa noin 11 000 esinettä. Ja meidän kokoelmille on luonteenomaista se, että ne on tosiaan vuosikymmenten aikoina kerääntyneet ja niissä on enemmän tai vähemmän täydellistä taustatietoa ja luettelointia. Eli nyt jos mietitään, tässä ihan sivutaan vähän tätä uutta ilmailumuseohanketta, niin tässä on meillä iso työ, kun valmistellaan museota muuttoon ja siihen pitää löytää sitten sellaiset työekonomiset ratkaisut ja varmasti tarvitaan myös lisätyövoimaa näiden meidän kokoelmien ja esine- ja arkistokokoelmien luettelointiin ja että millä tarkkuudella sitä tehdään. Kokoelmat karttuivat vuoden aikana. Siellä oli 33 saapumiserää. Taisi olla esinemäärinä noin 105 esinettä. Ja tässä onkin kuvassa Olli Puhakan kokoelmasta. Eli tämähän on jo 90-luvulla saatu Puhakan kokoelmaa, mutta tosiaan nyt viimeisin lahjoitus tuli nyt viime vuonna ja se on nyt aika laaja ja kattava lähdeaineisto niin sotilas-
ilmailusta kuin lentoliikenteestä. Että meidän museollahan on se ominaista, että kun me ollaan valtakunnallinen vastuumuseo, niin me tallennetaan laajasti suomalaista ilmailua ja me ei niin kuin erotella sieltä tiettyjä kausia. Että me katsotaan näitä niin kuin henkilökokoelmia esimerkiksi sen henkilön koko työuran tai elämän kautta. Ja sen takia meillä niin kuin tiedetään, niin meillä on monilla ollut erilaisia vaiheita ilmailuun liittyen työurassa, niin me tallennetaan se koko työura ja koko se henkilön tarina meidän kokoelmia. Nämä on tosi arvokkaita kaikin puolin just tutkimusmielessä, mutta myös siitä, miten me viestitään ja kerrotaan meidän toiminnasta ja museosta ja kokoelmista ulospäin. Et yksi suosittu tämmöinen vähän kevyempi, mutta tosi tietopohjainen sisältöhän meillä on ollut tämmöinen esineetsivä, eli meidän kokoelmista vastaava amanuenssi on tosi ansiokkaasti tehnyt just näistä kiinnostavista meidän kokoelmissa olevista esineistä tämmöisiä nostoja sosiaaliseen mediaan. Ja ne on saavuttanut kyllä tosi suuren suosioon ja niitä on jaettu tosi paljon. Tämä on sellainen yksi esimerkki, että miten me tuodaan meidän kokoelmia näkyviksi, vaikka ei kaikki tietenkään voi olla esillä. No, sitten me tehtiin tuossa loppuvuodesta meidän kirjastojärjestelmän vaihto Britilipistä Aurora-tietokantaan ja se mahdollistaa sen, että me ollaan periaatteessa finna.fi-palvelun kautta, joka on tämmöinen avoin, kaikille avoin tietokanta, niin sitä kautta meidän kirjastoon, en nyt tiedä, että onko ne nyt vielä saatavilla siellä niin kuin tiedot, että mitä meidän kirjastosta löytyy, mutta että periaatteessa on tulossa se sinne jossakin vaiheessa lähiaikoina. No sitten nykydokumentointi on tätä meidän perustyötä myös. Sitä tehdään harkitusti ja meidän resurssien mukaan. Ja nyt esimerkiksi viime vuonna laitettiin vähän niin kuin paketointiin meidän korona- ja lentoliikennetallennus, että tehtiin siellä viimeiset tallennukset sinne ja tämän tyyppistä. Ja entisöintitoiminta on tosiaan pyöri viime vuonna jo koronan jälkeen normaalisti, tosin me tehtiin vähän muutoksia sinne vapaaehtoispuolelle, eli tehtiin tämmöinen pienryhmätyöskentely, aloitettiin, josta on kyllä tullut paljon positiivista palautetta, eli vähän uudelleen järjesteltiin siellä sitä tavallaan ryhmäjakoa tai työskentelyä. Mutta siellä on ollut aktiivista työskentelyä läpi koko vuoden. Meillä oli joskus sellainen slogan, en tiedä onko se vielä meidän verkkosivuilla, että tapahtumistaan ilmailumuseo tunnetaan. Ja kyllä se fiilis oli tässä taas viime vuonna vahvasti läsnä. Eli tässä on jotakin poimintoja. Meillä on lapset aika hyvin edustettuna meidän kohderyhmissä. Eli meillä on ollut tuossa keväällä iltapäiväkerhotoimintaa, Kavantaan kaupungin harrastustoimintaa. Me saadaan siitä maksu Vantaan kaupungilta ja he tarjoaa sitten taas koululaisille, alakoululaisille ilmaiseksi. Tämä on tämmöinen harrastamisen Suomi-malli. Ja sitten meillä oli myös 2 kesäleiriviikkoa kesäkuussa. Nyt on tulos tänä vuonna 1 viikko tuossa kesäkuussa vastaavaa leiriä, josta tämä kuvakin taitaa olla. Ja sitten me syyskaudella aloitettiin nämä urailmailusta esitykset. Näissähän on kohderyhmänä nuoret, mutta niitä saa kyllä seurata ihan kaikenikäiset. Ei ole sinänsä ikärajaa, mutta tässä on ajatus avata erilaisia ilmailuuria ja antaa tavallaan ajatuksia nuorille, kun he miettii omia uravalintojaan tai koulutusvalintojaan, että mihin sitä suuntaisi. Sitten tuossa syyskauden ilahduttava uutinen oli se, että me saatiin tuolta Vantaan innovaatiopalkinnosta rahoitus meidän ilmailumuseo Häkläpille.
joka on nyt ainakin tällä hetkellä työnimi. Tässä on kohderyhmänä nuoret, 16-29-vuotiaat, vantaalaiset, eri puolilta Vantaata, eri elämäntilanteissa olevat nuoret. Ja me ollaan tässä hakuvaiheessa jätettiin tosi avoimeksi tämä, että mitä tämä tulee tarkoittamaan. Ehkä niin kuin tiivistettynä voi sanoa, että me tässä HackLabissa tarjoamme ilmailumuseota alustaksi nuorten omaehtoiselle tekemiselle. Ja nyt me ollaan käynnistetty tämä hanke sillä tavoin, että me ollaan saatu palkattua tähän hankekoordinaattori, joka on just parhaillaan, meillä on nyt tässä kuussa ensimmäiset työpajat näille nuorille, että hän on tavoitellut näitä nuoria ja oppilaitosten ja nuorisotilojen ja minkä kautta tosi, tosi laajasti. Ja siellä on nyt ainakin pari työpajaa toteutumassa, jossa me kuullaan sit näitä nuoria. Tämä on tarkoitus olla sitten tämän vuoden ajan tällainen työskentelymalli, jossa eri tavoin kuullaan nuoria ja eri tavoin osallistetaan heitä. Ja tosiaan tässä on tosi avoin tämä tavallaan toimeksianto, että eli emme tiedä mitä tuleman pitää, mutta varmastikin jotain tosi hienoa. Tästä me saadaan aivan varmasti hyvää tietoa siihen, että mitä sinne uuteen ilmailumuseoon myös halutaan. Että siitä halutaan tämmöinen elävä, rento paikka, niin mitä nuoret sinne haluaa. Mutta joo, tästä kuullaan sitten lisää ainakin viimeistään siinä vaiheessa, kun summataan tätä 23 vuotta. Ja sitten tapahtumia tosiaan oli 10 tapahtumaa yhteensä museolla, ja sitten meidän museohan melkoisen aktiivisesti osallistuu myös museon ulkopuolisiin tapahtumiin, ilmailualan lentonäytöksiin ja sitten erilaisiin messuihin ja tämän tyyppisiin. No sitten, en tiedä jääkö teilläkin tuonne alle, mutta jos mä vähän siirrän täältä ruutua, niin näette, mitä kasvoja siellä on. Tämä museon vaikuttamistyö, vaikka me ei sillä nimellä ehkä siitä olla juurikaan puhuttu, tai se ei näy meidän toimintasuunnitelmissa aivan suoraan tuolla nimellä, mutta sitähän meidän on pakko tehdä. Pakko tehdä, jotta saadaan asioita edistettyä, jotta pysytään elinvoimaisena. Ja keskeisin, minkä kanssa olen itse tässä paljon tehnyt työtä tämän viime vuoden aikana ja tämänkin vuoden aikana, niin on tämä uusi ilmailumuseohanke ja hankkeen edistäminen. Ja siihen liittyykin tuo alakuva tuossa, varsinkin alakuva tuossa. Eli tässä meillä oli 22 vuoden aikana 2 suoraa ministeritapaamista, eli tässähän on ollut aika vaihtelevaa meidän lähiministeriössä, eli opetus- ja kulttuuriministeriössä on meidän 4 vuoden aikana, oliko siellä jopa nyt 4 ministeriä, mutta nyt viime vuoden aikana tavattiin heistä 2, eli 2 tiede- ja kulttuuriministeriä, keväällä Antti Kurvinen ja sitten syksyllä Petri Honkonen. Ja molemmille kerrottiin ilmailumuseosta ja uusi ilmailumuseohankkeesta ja ylempään kuvaan liittyen niin kaupungin johto, eli kaupunginjohtaja Ritva Viljasen johdolla niin olivat aktiivisesti näitä keskusteluita edistämässä näissä keskusteluissa mukana. Ja siellä etsittiin sellaista mallia ja sieltä tulee niin kuin ehdottomasti tuki tälle meidän hankkeelle on kyllä niin kuin vahva. Kaikkien keskustelukumppaneiden kanssa ollut. Ja sitten toinen ministeriö, jonka kanssa ollaan käyty kanssa tiivistä keskustelua, niin on ollut tuo liikenneviestintäministeriö. Mutta opetus- ja kulttuuriministeriö on tässä ollut se keskeisin kuitenkin. Ja sitten ollaan tosiaan jätetty lausuntoja, esimerkiksi lausunto eduskunnan sivistys- ja tiedejaostolle meidän museon tilanteesta ja tämän hankkeen tarpeellisuudesta, se jätettiin loppuvuodesta, se käsiteltiin siellä jaostossa. Ja sitten ollaan suoraan kansanedustajia
pidetty tästä ajantasalla. Esimerkiksi vantaalaisiin kansanedustajiinhan meillä on suora keskusteluyhteys ja sieltä saadaan aina hyvää tukea ja hyviä neuvoja myös. Et ne on ollut tosi arvokkaita keskusteluita. Mutta siinä niin kun muutama nosto vaikuttamistyöstä uusi-ilmailumuseohankkeeseen liittyen. No sitten tuo valtakunnallinen vastuumuseotyö on tässä omana kohtanaan, koska sehän on sellainen, joka sitten taas, jos me mietitään meidän museon sidosryhmiä, niin aika usein ne lähimmät rahoittajat saattaa unohtua sieltä, jos me mietitään, että ketkä on tärkeitä sidosryhmiä, niin kyllähän meillä tuo jo aiemmin mainittu opetus- ja kulttuuriministeriö ja sitten museovirasto, heidän niin kun toteuttajatahonaan on keskeisiä. Ja tämä valtakunnallinen vastuumuseotyö on sitä, jolla me vakuutetaan, että meidän museoon kannattaa panostaa. Ja se me pyritään tekemään parhaalla mahdollisella tavalla. Tietenkin aina sen mukaisesti, että kun me haetaan rahoitusta, että mitä sieltä tulee, mitä me pystytään meidän resursseilla toteuttamaan. Mutta kyllähän me huomattiin, me ollaan nyt tehty jo selvitys itse asiassa tästä kuluvasta kaudesta, joka yltää tämän vuoden loppuun, se on nelivuotiskausi, niin kyllähän siitä vahvasti huomattiin, että meillä on tosi vaikuttavaa työtä ja ollaan tehty pienillä resursseilla, suhteellisen pienillä resursseilla vastuumuseoksi, niin paljon vaikuttavia asioita. No sitten kolmantena on tämä trafiikkiverkosto. Tämä saattaa olla joillekin tuttu, eli tämä on 10 liikenteen ja viestinnän alan museoiden yhteistyöverkosto. Ja tässä on tosiaan tarkoitus verkoston toiminnalla saada nostettua museoiden vaikuttavuutta ja myös sillä tavoin mahdollistaa, nämä on suhteellisen, no siellä on aika eri taustaisia museoita, että on ihan niin kuin Merimuseo Kotkassa, niin on museoviraston alainen niin kuin valtion toimija, mutta sitten on meitä säätiöpohjaisia toimijoita kanssa paljon mukana. Eli saisimme tuon verkoston kautta leveämmät harteet ja samalla myös pystytään toteuttamaan jotakin hankkeita, joihin ei yksin olisi ehkä mahdollisuutta ihan jo resurssien puolesta. Ja tässä verkostossa on itse nyt toiminut puheenjohtajana tämän kuluvan vuoden, että nyt katsotaan, miten tuossa parin viikon päästä käy, että tuleeko sitten uusi puheenjohtaja trafiikkiin vai ei. No sitten klikataan tuosta, taas tuo. Joo, eli sitten tuosta taloudesta lyhkäisesti, mä huomaan, että mulla meneekin tässä yllättävän paljon aikaa. Mä en halua nyt olla pelkästään tässä, sanoin, että en ole 2 tuntia äänessä, niin en aio olla. Eli tosiaan viime vuoden taloudesta, niin tuossa sivusinkin, että kyllähän nämä kustannukset kohosi ja niitä ei silloin 2021 vuoden puolella kyllä pystytty ennakoimaan aivan kun tehtiin talousarviota, että niihin piti sitten reagoida ja nythän tuolla on tosiaan OKM:stä saa hakea tämmöistä museoille tämmöistä energiatukea, että se on nyt ollut tämän kevään juttu, että se nyt jotakin tulee mahdollisesti kattamaan näistä korotuksista, joita on tullut. No sittenhän meillä on ollut leimallista jo tuosta ainakin alkuvuodesta 2020, että me emme ole saaneet uusi ilmailumuseohankkeelle erillisrahoitusta tähän suunnitteluvaiheeseen, vaan me ollaan käytetty meidän käyttötaloudesta hankkeen investointeihin, konseptointeihin, erilaisiin suunnitelmiin rahoitusta ja tietysti se painaa meidän käyttötaloutta, se on niin kuin sanomattakin selvää, mutta me ollaan tehty se niin minimaalisesti, kun ollaan pystytty, eli pitää kaikki hankkeeseen liittyvät hankinnat ja ostot niin miettii todella tarkkaan, koska ei ole sitä erillisrahoitusta. Et kyllä me aika pienellä ollaan menty kuitenkin suhteessa siihen, että kuinka isosta hankkeesta ja merkittävästä meillä on kyse. No sitten nuo toiminta-avustukset on ollut aika samalla tasolla kuten aikaisemminkin, eli mehän aina haetaan tietysti positiivisesti ajatellen korotuksia, mutta tuohon esimerkiksi Vantaan kaupungin tukeen, niin se on ollut siellä samalla tasolla tässä nämä vuodet, ja ei ole nyt sellaisia merkittäviä korotuksia ollut tälle vuodellekaan luvassa, eli näillä mennään, ja omiin tuottoihin panostetaan. Tässä mä voisin ottaa yhtenä esimerkkinä tämän simulaattorit, eli
Meillä oli vuonna 2021 simulaattorituotot oli 39 000, joka on kyllä hyvä. Mutta sitten viime vuonna me saatiin nostettua ne jo yli 80 000. Ja just täytyy huomata, että ne ei ole ihan puhdasta tuottoa, että simulaattoreihin liittyy myös kustannuksia. Mutta että tuolla simulaattoripuolella on selkeästi niin ollut vetoa ja kiinnostusta ja näin. Ja toivon mukaan tänä vuonna ylitetään tuo viime vuoden ennätys. No sitten yksi slaidi vain tästä vuodesta, joka on nyt kuitenkin tässä ollaan menty jo jonkin matkaa. Uusi ilmailumuseohanke on edelleen pöydällä, kerron siitä kohta vähän enemmän. Sitten meillä on tosiaan strategian uusiminen, tämän vuoden juttu. Uutena tehdään myös uusi alastrategia, eli digistrategia. Tähän digitaalisuus museoissa on kauhean laaja käsite, että se on, lähtee sieltä kokoelmista, tallennuksesta, mutta myös sitten kaikkea yleisötyöhön liittyvää. Että se meidän pitää niin kuin itse avata se kokonaisuus ja lähteä sitten sitä kautta keskustelemaan tuosta strategiasta, joka tietenkin on linjassa tuon museon yleisen strategian kanssa. Kokoelmapolitiikka uusitaan myös tässä tämän vuoden aikana. Sitten tehdään vähän erityyppinen. Nythän se on siellä meidän verkkosivuilla ollut luettavissa kohtuullisen iso dokumentti siellä ja katsotaan nyt, minkälainen meidän kokoelmatiimistä uusi aika erityyppistä varmastikin, mutta että sisällöltään tulee olemaan varmastikin vähintään yhtä vakuuttava kuin tämä nykyinen voimassa oleva. Tapahtumat on edelleen vahvasti meillä ja nythän me ollaan kehitetty meidän tapahtumia ja yksi esimerkki just yhteistyöstä ilmailumuseoyhdistyksen kanssa, niin nythän me ollaan tänä vuonna näitä ilmailumuseon yhdistyksen jäseniltoja, jotka tapahtuu museolla, niin niissä meillä on ollut tosi hyvää kehitystyötä yhdessä. Eli me ollaan haluttu museona myös näkyä niissä ja me ollaan pari jäseniltaa museolla ollut takana ja niissä on tarkoitus, että museolta tulee aina kun vaan on mahdollista, niin jotakin aiheeseen liittyvää sisältöä siihen, että illan esitelmäaiheeseen liittyen ja sitten erilaisia tarjouksia ja muita, joten kannustan teitä tulemaan museolle paikan päälle vähintäänkin silloin, kun on ilmailumuseoyhdistyksen jäsenilta. Sitten tuo Erasmus Plus on tuossa, eli tämähän on tämmöinen kansainvälinen EU-rahoitteinen vaihto-ohjelma periaatteessa, siis tämmöisen aikuisoppimisen ja koulutuksen kautta ja me ollaan nyt Trafiikkimuseoiden kautta tämmöisessä Erasmus Plus-hankkeessa, eli nyt tämän vuoden aikana meidän henkilökuntaa menee työkokeiluihin ja konferensseihin ja tämän tyyppisiin sitten johonkin päin Eurooppaa, että se on ihan mielenkiintoista tulossa. No sitten ihan teille muistutuksenomaisesti tästä, tai ehkä tässä voisi olla muista ainakin nämä, eli tämän jälkeen kun linjat suljetaan ja jos on vielä intoa surffailla netissä, niin tosiaan digimuseo.fi, siitä olikin äsken puhetta. Ilmailumuseon sivuilla on tämä Näytä tukesi-sivu, löytyy sieltä yläpalkistakin. Sieltä voi käydä katsomassa, että miten meidän museota voi olla tukemassa. Tosin otan itse mielelläni vastaan myös muita ehdotuksia, jos tulee mieleen, miten voisit olla tukemassa meidän museon toimintaa. Kaikki tuki tulee tosiaan tarpeeseen. Ja sitten ei uutena juttuna, mutta tämä Ilmailumuseon Finna-sivu. Niin siellä on tosiaan paljon uutta ja tässähän viedään tämmöisiä niin aihekokonaisuuksia sinne vuosittain, mutta sinne tallennetaan jatkuvasti erityyppistä. Eli tässä on nyt neljä aihekokonaisuutta viety viime vuoden aikana. Että siellä on todella paljon kaikkea kiinnostavaa. Ja tämä Finnahan on siitä tosi hauska. Mä oon itse sitä käyttänyt myös siitä näkökulmasta, että jos siellä on tuttuja aihepiirejä ja sitten huomaa siellä jonkun puutteen niissä tiedoissa tai jopa virheen, niin siellähän pääsee sitten itse antamaan sit palautetta. Ja meillä ainakin tuolla kokoelmapuolelta Tapsa nopeasti reagoi niihin ja niitä tietoja täydennetään ja korjataan ja näin. Tämä on semmoista niin kuin yhteisöllistä tekemistä.
jota kaikki siellä Finnassa museot ja muut muistiorganisaatiot niin kuin toivoo, että siellä yhdessä täydennetään niitä tietoja. Esimerkiksi mä tiedän, tuossa Matti Wigmanin kuvissa niin on paljon sellaista, että sieltä puuttuu henkilötietoja, ja itse kun olen ollut lentoasemalla töissä, niin mulla olisi siellä vähän pitäisi kontaktoida vanhoja työkavereita, koska heitä on ollut siellä kuvissa, että olenko nyt nähnyt oikein, että siellä on he kuvissa. En ole saanut aikaiseksi, että olen tässä nyt vähän muita usuttamassa, mutta itse on ollut vähän laiska nyt tässä. Tai muut asiat ovat työllistäneet, joka onkin juuri tämä, johon nyt sitten pääsemme. Eli tämä uusi ilmailumuseo, että osalle tämä on varmastikin aika tuttu, jotka ovat keskustelleet kanssani tai ovat kuunnelleet näitä esityksiä aikaisemmin. Ehkä ihan lyhkäisesti taustaa sitä, että miksi me tehdään uutta ilmailumuseota, niin meillä siintää tuo vuosi 2028 lähitulevaisuudessa. Eli meillähän on museorakennukset on meidän ilmailumuseosäätiön omistamia, mutta me ollaan Finavian vuokramaalla ja meillä on nykyinen maan vuokrasopimus sinne 28 vuoden loppuun asti. Ja sieltä tulee se tietty aikajana, mutta sitten toinen vaikuttava asia on tietysti se, että meidän nykyiset museorakennukset alkavat olemaan käyttöikänsä päässä teknisesti ja toiminnallisesti. Ne eivät mahdollista sellaista näyttelytoimintaa, jota me toivottaisiin, plus kokoelmien säilytystilat eivät ole sellaisia, joiden niiden tulisi olla. Ja tässä on paljon ja monet tietää, että me ollaan viety hanketta monta vuotta. Nykymuodossaan tätä hanketta me olemme vieneet syksystä 2019 yhdessä Vantaan kaupungin kanssa, mutta meillä on ollut kolme edeltävää hankemallia jo varmaan 2010-luvun vaihteesta. Ihan tarkalleen itse asiassa tiedä, että milloin on niin ensimmäisen kerran periaatteessa varmaan 2007-2008 jo aikaisemminkin alettu puhua tästä, että en nyt ihan tarkalleen muista, olen näitä pöytäkirjojakin joskus kaivellut, mutta pitkään tämä on ollut pöydällä ja siis ulkopuolelle varmasti näyttää vahvasti aina siltä, että se ei nyt mitään niin kuin ole tapahtunut, mutta nyt avaan teille, että mitä tässä on tähän asti tehty. Mutta tavoitteena meillä on tosiaan saada tuo uusi ilmailumuseo 26 vuonna tuohon museon viereiselle tontille. Itse asiassa minulla onkin tuossa seuraava slaidi siitä sijainnista, niin katsotaan sitä vähän tarkemmin siitä. Ja museorakennuksen laajuus on noin 7000 kerrosneliömetriä. Laajuudesta kertoo jotakin, että se on suurin piirtein sama neliömäärä kuin mikä meillä on nykyinen museo. Mutta ei vaivuta epätoivoa, vaan muistetaan se, että nykyinen museo ei ole suunniteltu kokonaisuutena. Sehän on rakennettu osissa 81 vuodesta sinne 90-luvun puoleen väliin suurin piirtein. Ja nyt kun me pystytään rakentamaan tämä uusi museo yhtenä kokonaisuutena, me varmasti pystytään ottamaan nykyistä paremmin huomioon erilaiset toiminnalliset kokonaisuudet, tilojen monikäyttö ja prosessien sujuvuus. Joten sinänsä uskon, että tuossa ei kannata niin kuin suoraan lähteä välttämättä tässä vertailemaan näitä neliömääriä. Mutta se on tietysti sanottava, mikä taisi tuossa ollakin se yksi kysymys, joka näkyi siellä mentissä ihan ensimmäisenä, niin kokoelmat, ilma-aluskokoelmat eivät tule olemaan kaikki nykyisessä laajuudessaan uudessa ilmailumuseossa esillä, vaan meillähän on tässä rinnalla kokoelmakeskushanke, tai ei hanke, vaan kokoelmien säilyttämisen ratkaiseminen. Ja se tarkoittaa sitä, että osa ilma-aluskokoelmistakin plus tietysti esine kokoelmat, arkistot ja näin, niin säilytetään jossakin muualla kuin tuossa uudessa ilmailumuseossa. Mutta viittasin tuohon toiminnallisuuteen, myös meidän näyttelytilat tulevat olemaan toiminnallisia ja ei-staattisia. Et pakostikin siellä on tietysti joitakin staattisia osia, esimerkiksi Convain Metropolitan, kun me sinne saadaan, niin se ei sieltä tietystä
kohdasta juurikaan tule liikkumaan, mutta me suunnitellaan logistiikkareitit ja muut niin, että me pystytään tekemään temaattisia kokonaisuuksia. Näin ollen sieltä kokoelmakeskuksesta pystytään sit siirtämään esineistöä ja ilma-aluksia tarpeen mukaan vaihtamaan sitten tänne museoon tai miksei sitten muualtakin ilmailumuseosta pystyttäisiin sitä niin kuin vaihtoa tekemään, mutta nämä on sellaisia asioita, joista tietysti niin kuin selvitetään ja keskustellaan. Tässähän on Vantaalla todella paljon toiveita ja ajatuksia tietysti, että miltä tämä meidän museo tulee näyttämään ja minkälaista toiminta on. Et pitää muistaa, että Vantaalla on suuria suunnitelmia Aviapoliksen kehittämiseksi ja muun muassa ratikkalinja tulisi kulkemaan tuon uuden museon vierestä, joten tämä on aika paraa tai onkin ihan ykköspaikalla tuossa Aviapoliksessa. Ja se niin kun silmällä pitää, me tietysti mietitään tuota rakennusta, mutta myös meidän toimintoja. Ja kävijätavoitteena on 100 000 kävijää per vuosi, joka on mielestämme täysin realistinen verrattuna nykyiseen kävijätasoon, plus sit se, että tässä on iso potentiaali myös kansainvälisiä kävijöitä ja näin, että varmasti on sitä kiinnostavuutta. No, tässä on sitten tosiaan tämä ilmakuva, näkyy siellä nykyinen museo ja uusi museo, eli se metsäinen tontti museon portista suoraan, kun katsoo tuonne Aviapulevardille päin, niin siinä ollaan. Ja tästä täytyy korostaa, että tämä on vasta, tämä havainnekuva tässä oikealla on arkkitehdin havainnekuva, että se ei ole mikään lopullinen arkkitehtipiirros, mallinnos. Tämä on lähinnä sellainen yksi koeponnistus, että minkälaisiin tiloihin mahdutaan ja miten se asettuisi tuohon tontille ja minkälaiset siellä on noi huoltoreitit ja logistiikka ja näin, että saadaan se tuossa toimimaan. Ja tosiaan tuosta Aviapulevardia pitkin kulkee se raitiovaunu ja sitten tämä tavallaan museo avautuu tuonne Aviapulevardille ja tuohon Karhumäen portille ja siinähän on se puisto vastapäätä ja ajatus on myös, että pystytään sitten tapahtumia ja muita laajentamaan sinne puistoon päin. No sitten tästä hankkeen tilanteesta, että mitä ollaan tehty ja missä ollaan nyt. Eli Vantaahan on käynnistänyt jo tuossa viime vuoden lopulla tämän tontin kaavoituksen. Ja tähän viereen, otan vähän tuosta päkkiä, mä en tiedä näkyykö teille nyt tämä mun käsisysteemi, mutta tässä tämä ei ole siis tosiaan mikään lukion luonnos, mutta tähän periaatteessa tähän viereen, vähän mistä päin katsoo, niin uuden ilmailumuseon taakse, jos katsotaan täältä Karhumäen portilta, niin rakentuu kaupungin lukio, jossa on 700 oppilasta. Että semmoinen aika keskikokoinen lukio siihen tulossa ja nyt tosiaan lukion ja museon kaavoitusta on viety tässä rinnakkain eteenpäin ja se on meille semmoinen tosi herkullinen kohde tuossa vieressä ja nyt pohditaan, että minkälaiset synergiat siellä olisi mahdollisia. Varsinkin kun me tiedetään, että me joudutaan kustannussyistä miettimään tarkasti jokaisen neliön käyttö, niin sitten tuo Aviapoliksen lukio viikonloppu loma-aika, iltakäyttö tiloissa, niin varmasti mahdollistaa meille paljon sellaista, jota ei pystyttäisi yksistään tekemään. Ja tällaisia nyt parhaillaan just kartoitetaan. Ja tämän kaavan on tarkoitus mennä tuossa sit loppuvuodesta lautakuntakäsittelyyn. Mutta se on tässä keväällä tiiviisti, että siellä on nyt arkkitehti tosiaan tekee parhaillaan viitesuunnitelmaa. Ja siinä on mielenkiintoisia juttuja pohdittavana. Ja tämä rahoitus on, ne jotka ovat kuulleet aikaisemminkin minun puhetta, niin tämä rahoitus on tietenkin ollut tässä tämä keskeinen asia, ja josta on käyty näitä neuvotteluita. Eli nythän tämä on vahvasti mennyt niin, että Vantaa ja OKM ovat keskustelleet näistä eri mahdollisuuksista ja malleista.
keskenään ja me olemme toimittaneet sinne tarvittavaa materiaalia. Tuossa lisätalousarviossa 2022 loppuvuonna uudelleen budjetoituin jo tälle hankkeelle merkitty 1,5 miljoonaa euroa, eli se on periaatteessa, kun hanke käynnistyy, niin suhteellisen heti otettavissa käyttöön. Mutta mallihan on tosiaan se, että puolet noin 20 miljoonan kokonaisinvestoinnista, rakennusinvestoinnista tulisi valtiolta ja puolet sitten lainarahana, ja Vantaalla on varmasti tuossa sitten merkittävä rooli, mutta nämä on vielä sen verran keskeneräisiä asioita, joten en voi tässä sen enempää näitä, kun en itsekään loppujen lopuksi tiedä, että mikä tulee olemaan se lopullinen malli, mutta viimeistään tuossa syksyllä meidän pitäisi saada tämä ratkaisu, ja nyt tietysti tässä on ollut vähän tätä tiettyä, joka on ollut tiedossa oleva kierrepallo, mutta sinänsä tämä eduskuntavaalit ja uuden hallituksen muodostaminen ja muut, niin tuo tähän tätä vähän ajallista lisäaikaa sinänsä, että toi valtion päätökset antaa nyt odottaa itseään. Mutta me emme ole olleet toimettomana odottamassa, emmekä aio olla edelleenkään tässä odotteluaikana, vaan me ollaan kehitetty muun muassa tätä uutta museokonseptia, tehty niin paljon kuin ollaan pystytty kustannustehokkaasti tekemään. Toisin sanoen tarkoittaa, että aika pitkälti omalla porukalla, mutta olemme käyttäneet myös ulkopuolisia asiantuntijoita jonkin verran aina niissä kohdin, jolloin se on nähty tarpeelliseksi. Ja sitten ollaan muun muassa hankemallia työstetty ja tämän tyyppisiä liiketoimintasuunnitelmaa. Ja sitten tosiaan tuosta kokoelmien säilyttämisestä meillä on selvitykset, ja ensisijaisesti tosiaan nyt neuvottelukumppanina on ollut tuo Museoviraston kokoelmakeskus, joka on tuolla Hakkilassa Vantaalla sijaitsee, että se on edelleen tässä se ykkösvaihtoehto meidän kokoelmien säilyttämisessä, ja näyttää, että sieltä saadaan aika melkoisen kattava kokonaisratkaisu. Mut joo, tässä taisi olla sitä vaille valmis, että läväytän vielä tämän. Eli nyt jos olette vielä hereillä ja linjoilla, kun en itse näe, että tässä näkyy vaan, että Salosen Janne on ainakin linjoilla vielä, mun ruudussa ei muita näy, niin toivon mukaan jokunen muukin vielä, niin voitaisiin mennä sinne Mentin puolelle tai sitten vastaavasti tämän Teamsin chatin puolelle ja käydä laittamassa sieltä vähän toiveita. Tässä taisi olla semmoisen kolme toivetta. Kolmen kohden toiveet voi laittaa, että mitä toivot uudelta ilmailumuseolta, että miltä näyttäisi tai tuntuisi tai kuulostaisi sellainen ilmailumuseo, jonka haluaisit tulevaisuudessa nähdä ja kokea. Mutta joo, kiitos. Tässä oli tämä minun esitysosuuteni. Mä siirryn nyt tuonne vähän tuossa tunnissa meni joo. No niin, täällä on vissiin tullut enemmänkin kysymyksiä. Nyt katsotaan, miten mä osaan näihin vastata, mutta voitte tosiaan käydä laittamassa sinne myös toiveita, mutta katsotaan ekaksi täältä näitä Mentiin tulleita ensimmäisen kysymyksen kysymyksiä, eli mistä museoon liittyvistä aiheista haluaisit kuulla tai keskustella. Ja tässä oli tämä ensimmäinen, että kuinka paljon näytteillä olevaa kokoelmaa joudutaan supistamaan uudessa ilmailumuseossa? No nythän meillä on vasta alustavia arvioita, koska meillä ei ole aivan tarkkaa tiedossa sen uuden ilmailumuseon näyttelytilat, niiden no ihan konkreettiset niin kuin neliö- ja kuutiomäärät, mutta myös se niin kuin toiminnallisuudet ja näyttelysuunnittelua ei olla pystytty vielä tekemään tila edellä, se on enemmän tehty niin kuin näyttely temaattisesti, sitä käsikirjoitusta on tehty. Mutta niin kuin karkeasti ottaen on puhuttu, että jos tässä tarkoitetaan nyt ilma-aluskokoelmaa tai ilma-aluksia, joita meillä on nyt siellä se, oliko lukumäärä nyt 70 vai 79, nyt en ihan tarkalleen muista, mutta ollaan tämmöisissä ilma-alusmäärissä, niin noin karkeasti ottaen 1/3 pystytään pitämään esillä
siellä uudessa ilmailumuseossa, mutta tästäkin voi olla yksi kolmasosa tai yksi neljäsosa. Mutta kuten sanottu, niin siellä on sitten vaihtuvuutta. Et ei tehdä semmoista staattista, että kun se kerran tehdään, niin sitten nämä ilma-alukset on vaan siellä esillä. Ja tietysti tuodaan väljyyttä ilma-aluksien ympärille, jotta pystytään esittelemään niihin liittyviä ilmiöitä, henkilötarinoita paremmin kuin mitä nykyisessä pystytään. No niin, sitten katsotaan, mitä tässä tulee seuraavaksi, mitä tapahtuu. Joo. Liittyen tähän uuteen ilmailumuseoon, niin täällä kiinnostaa kysyjää, että mikä painotus olisi uuteen ilmailumuseoon tulevissa lentokoneissa? Ilmailun alkuajat, sodanjälkeinen siviili-ilmailu vai enemmän nykypäivä? Mikä on se elämys, joka yleisölle halutaan tarjota? Tässä olikin paljon hyviä kysymyksiä ja liittyy vahvasti tuohon edeltävään, että tässä on hyvin ketjutettu nämä. No, painotukset ilma-aluksissa, joita tulee uuteen ilmailumuseoon, niin on varmasti lähtee siitä näyttelykäsikirjoituksesta ja sen teemotuksista. Ja liittyen tuohon seuraavaan kysymyksen osuuteen, niin meillähän lähtee näistä, siellä on teemoja muun muassa kansainvälisyys, kehitys, ihminen. Eli näiden teemojen kautta lähdetään lähestymään myös sitä, että mitä me siellä konkreettisesti, mitä siellä on esillä. Mutta näitä tarinoitahan pystytään kertoa. Kehitys, siis ilmailuhan on todella niin kuin kiinnostava itsessään se ilmailun kehitys siitä innovaatioista ja kehittymisestä ja vaikka turvallisuuskulttuurin kehittymisestä ja oppimisesta. Että näiden teemojen kautta, että siellä ei varmastikaan, niin kuin, mä luulen, että siellä ei välttämättä yksi aikakausi tule, siis ei varmastikaan tule yksi aikakausi siellä erityisesti painottumaan tai dominoimaan jotain, mutta tietysti se lähtee enemmän sieltä teeman kautta, että mitkä siellä on ne painotukset sitten ilmiöissä. Mutta siellä voi sanoa tälle ehkä vähän tylsästi ja kliseisesti, että siellä on ilmailun menneisyyttä, nykypäivää ja tulevaisuutta. Eli tämä tulevaisuushan ei meidän nykymuseossa niin kuin peruskattauksessa juurikaan näe, että siinä pitää olla sitten enemmän sitä tarinaa, jotta päästään kertomaan sitä tulevaisuutta, mutta et se tulee varmasti myös olemaan yksi painopiste tuossa uudessa museossa. No sitten onkin ehkä mä tulkitsen tämän aika laajaksi kysymykseksi, että mikä on se elämys, joka yleisölle halutaan tarjota. Että tämä on varmasti niinku oikeastaan, tämä on niin perustavanlaatuinen kysymys, että tämä pitäisi olla semmoinen meidän ohjenuora kysymys, kun me lähdetään konseptoimaan meidän uutta museota. Että mä pahoin pelkään, että mä en pysty tähän niinku vielä ihan perusteellisesti vastaamaan. Tämä on ehkä enemmän semmoista niinku minusta tuntuu vastaus nyt. Mutta ehkä se on se, että me halutaan uudistaa jopa sitä museokokemusta, mikä ylipäätänsä museoissa on. Ja tämä osallistavuus, tämähän on ollut museoissa jo pitkään. Me ollaan puhuttu, että meidän museo miettii uusia tapoja, että meidän näyttelyitä ei vaan katsota, vaan ne koetaan tai jopa pelataan läpi. Eli me halutaan tarjota erityyppisiä tapoja kokea meidän museo. Me ei olla ihmiset, ei olla mikään yksi massa tai tietyn ikäiset ihmiset tai tietyn taustaiset ihmiset eivät halua kaikki kokea samalla tavalla asioita. Ja meidän pitää niin kuin pystyä tarjoamaan erilaisia tasoja meidän kävijöille. Että jotkut haluavat ehdottomasti saada sitä tietoa paljon enemmän, jotkut haluavat enemmän sitä viihteellisyyttä ja nyt se onkin se taito sit siinä meidän palveluiden ja näyttelyiden rakentamisessa, että me pystytään tarjoamaan erityyppisiä kokemuksia ja sieltä pystyy valitsemaan tai että sä pystyt vaikka kulkemaan tietyn niin kuin ilmailuhenkilön tai persoonan kautta näkemään sen ilmailun kehityksen tai näin. Jotain tämän tyyppistä. Yes, sitten seuraava.
Mikä on Suomen ilmailumuseon tärkein kumppani jatkossa siviili-ilmailun puolella? No, tämä onkin mielenkiintoinen kysymys, että mehän ei olla periaatteessa ehkä niin kuin näitä arvotettu tähänkään mennessä. Varmasti halutaan pitää lentoliikenteen ja siviili-ilmailun puolella. Tietysti meidän historia niin kuin tässä suomalaisen ilmailun tallentajana ja esittäjänä, niin se vahvasti niin kuin ohjaa varmasti tätä meidän kumppanihakua ja, tai tavallaan sitä, että mitkä näyttäytyy meidän keskeisimpinä kumppaneina, mutta kyllähän meidän on niin kuin pakko myös myöntää se, että me ollaan ison haasteen edessä, kun tehdään uutta museota tai millä tavoin nyt uudistetaankin meidän toimintaa tulevaisuudessa, niin me haetaan uusia kumppaneita ja aika sillä tavoin laajasti, koska me nähdään, että ilmailumuseon teemat koskettavat montaa eri toimialaa, muutakin kuin pelkästään ilmailun, puhtaasti ilmailun toimialaa. Mutta en tiedä, tähän nyt en ehkä pysty sille ihan suoraan tässä nyt juuri vastaamaan. Mikä osuus on tiistai-kerholla koko museon vapaaehtoistoiminnassa? No nyt en tietysti aivan tiedä, että mitä tällä osuudella tarkoitetaan, haetaanko tässä jotakin prosenttiosuutta, mutta kyllähän tiistai-kerho on meidän vapaaehtoistoiminnoista aktiivisin toimija. Ja nyt tietyllä tavallahan siellä on tehty sitä uusi ryhmäjakoa ja tiistai-kerho on toiminut aika monena muunakin päivänä kuin vain tiistaina ainakin tuossa, kun jaettiin vähän useammalle päivälläkin näitä toimintoja, että onhan se todella keskeinen. Ja no, nyt en osaa kyllä sanoa tuossa, en huomannut tähän ottaa, meillähän on nämä kaikki eri ryhmien työtunnit kyllä tuossa ylhäällä ja tilastoituna, niin tähän en osaa nyt vastata, että kuinka, mikä prosenttiosuus tai kuinka monta 1000 tuntia on sitten tiistai-kerhon tekemä. Ja onko täällä joku tiistai-kerhon vetäjistä paikalla? Onko heillä tämä lukumäärä tiedossa? No niin. Katsotaanpas, täällä on pidempi kysymys. Finnairin kaukoidän lentoliikenne Venäjän yli loppuu ja kentän hub-liikenne on supistunut rajusti. Lykkääntyykö lentokenttäalueen kehittäminen ja uusi museo 10 vuotta tai kauemmaksi tulevaisuuteen? No, tämä onkin, nyt en osaa sanoa tuosta lentokenttäalueen kehittämisestä. Et nyt tietysti tiedän vain sen, mitä jokainen muukin ehkä tietää tästä lentokentän ja alueen kehittämisestä, että siellähän on ollut isot kehitysohjelmat Finavialla, jota viedään ja on viety jo läpi osittain. Se, että tietysti tämä tulee heijastumaan ja on heijastunut jo meihin sillä, että meidän säätiössähän on taustayhteisössä Finavia ja Finnair mukana ja tietenkin nämä viimeaikaiset tilanteet ihan jo koronasta lähtien ja sitten nämä maailmanpoliittiset tilanteet niin on aiheuttaneet varmasti vaikeuksia heidän liiketoiminnalleen ja sitten se tulee tietyllä tavalla heijastumaan tietysti myös meihin sitä kautta, että minkälainen kun yhteistyökuvio aina saadaan ja miten pystytään lähteä mihinkin mukaan. Mutta suoraan sellaista, että miten tämä vaikuttaisi tähän uusi ilmailumuseohankkeeseen, niin sitä ei ole, niin kuin se ei ole ihan niin kuin lineaarinen yhtälö tähän meihin, koska me olemme sitten taas valtakunnallisena vastuumuseotoimijana vahvasti myös siellä niin kuin opetus- ja kulttuuriministeriön päin katsomme ja sieltä tulee ne meidän linjaukset ja kyllähän me nähdään, että me ollaan, koska olemme valtakunnallinen vastuumuseo, niin meillä on tietty arvo museona ja sen arvon pitää kantaa meidät kohti uutta ilmailumuseota. Et se, että mikä se aikajana on, niin nyt meillä on tosiaan se, että se olisi se 26 vuosi, joka on jo itse asiassa tosi lähellä. Et kyllä se on meillä edelleen se, johon me katsotaan. Sitten. Joo, tämä on hyvä kysymys. Häklap, miksi ulkomaankielinen nimi, eikö suomen kieli kelpaa? No kyllä kelpaa ja tämä on tosiaan työnimi ja tässä nyt niin kuin tälleen julkisena inside-tietona, taas käytin tätä sisäpiirin tietona,
että me tehtiin toi hakemus, se oli se hakemus aika sillä tavoin, että se piti elokuussa jättää ja se oli just silleen kesälomien jälkeen ja me oltiin sieltä saatu hakemus periaatteessa valmiiksi kauan aikaisemmin ja sitten meidän piti niinku tunnin aikana miettiä se nimi, että hetkon, että mitä me nyt keksitään ja sieltä tuli erilaisia ajatuksia ja sitten kun meistä ei kukaan, joka mietti, niin ollut nuori eli tätä kohderyhmää 16-29, niin sitten me ajateltiin, että no laitetaan tällainen, tämä on ehkä nuoria kiinnostava nimi, mutta tästä ollaan nyt jälkikäteenkin keskusteltu, että tämä ehkä saa loppujen lopuksi jonkun toisen nimen, mutta tämä on tämmöinen työnimi nyt ollut tässä vaiheessa, mutta ei ainakaan onneksi nimeen kaatunut tuo meidän hankkeen rahoitus, että saatiin se 62 000 euroa rahoitusta nimestä huolimatta. Joo, sitten on tähän uusi ilmailumuseon hankkeesta tai uuteen ilmailumuseoon liittyen, mihin perustuu 100 000 kävijää per vuositavoite. Se on kuitenkin reilusti eli tuplasti enemmän kuin nykyinen ennätys. Joo, me ollaan tosiaan nähty tämä niin, että ollaan verrattu referensseihin alueella. No Heureka on tietysti yksi referenssikohde, mutta muitakin vastaavan tyyppisiä museotoimijoita tai kävijäkohteita, jota on, ja on laskettu sitä, että mitä uusi kattaus ja uudet niin kuin yhteistyökumppanuudet ja muut houkuttaa, ja se on lähtenyt siitä, että tietyllä tavallahan aina tunnistetaan, kun me tehdään, ne on aina arvioita, ja johonkin meidän pitää ne laskelmat perustaa, ja tässä on myös se, että nähtävissä, kun uusi museokohde avataan, niin pari-kolme ekaa vuottahan on sellaista niin kuin ryntäysaikaa, eli tämä on semmoinen keskimääräinen, mihin me nähdään, että se voisi tasaantua tietyllä aikavälillä, mutta voi olla hyvinkin, että ensimmäiset vuodet jopa ylittyy tuon 100 000 kävijän. Mutta olemme joskus aikaisemmissa hankkeissa jopa laskeneet näitä ennusteita 150 000 kävijän mukaan, joten nyt ollaan vähän maltillisempia kuitenkin siitä. Sitten toiseksi viimeinen tätä, jos ei tule lisää, näitähän voi vielä lisäällä tietysti, mutta Ruotsissa yksi museo on vanhassa lentokoneluolassa. Kävikö kellään mielessä kalliorakentaminen, jossa olisi yhteiskäyttöä? Maan alle meneminen maksaa, mutta sitten tilaa riittää ja loppuhalpaa. No tätä ei ole kyllä meidän näissä selvityksissä ollut mukana. Eli mehän tehtiin silloin 2019 syksyllä Vantaan kaupungin kanssa selvitykset uudesta ilmailumuseon sijainnista ja siellä oli 18 eri vaihtoehtoja ja siellä oli tämmöisiä niin kuin uudiskohteita, siis rakentamattomia tontteja ja sitten oli ainakin yksi, nyt en enää tarkalleen muista, taisi olla ainakin se yksi tämmöinen olemassa oleva rakennus, jonka sitten uusiokäyttöä mietittiin, mutta joo, tätä ei ole, mä en tiedä Vantaan kalliorakentamisesta ja ajatuksista, että mitä mahdollisuuksia tuohon olisi ollut. Sitten, millainen työryhmä päättää uuden museon entisöintitiloista ja niiden laitteistoista? Käytetäänkö asiantuntija-apua ja onko vapaaehtoistyöntekijöillä mahdollisuutta mielipiteisiin? Joo, hyvä kysymys. Et siinä vaiheessa, kun me päästään tähän suunnitteluun, tilojen suunnitteluun ja laitteisto- ja kalusteiden suunnitteluun, niin varmasti käytetään asiantuntija-apua. Meillä ei museosta. Et me tietyllä tavalla me ollaan nyt lähdetty näitä tiloja katsoa vaan niin prosessien näkökulmasta. Me tiedetään, mitkä tilat pitää olla lähellä toisiaan ja mistä pitää niin kuin logistisesti toimia, mutta että kaikki, mitä mennään siitä eteenpäin, ja tietysti niitäkin katsotaan sitten vielä yhdessä asiantuntijan kanssa, että miten ja nähdään, että esimerkiksi arkkitehti ei tässä heille ei varmasti ole niin kuin semmoista erityisosaamista, että varmasti niin kuin kaivataan asiantuntija-apua ja myös sitä käyttäjänäkökulmaa, eli just vapaaehtoisilta, niin aivan varmasti tullaan kysymään monessakin vaiheessa, ja nyt meillä ei ole kauhean tarkkaan vielä määritelty, mutta näkisin, että varmasti tullaan joku tämmöinen paneeli muodostamaan vaikka meidän vapaaehtoisista, joilla sitten pystytään tiettyjä asioita aina paneelilla käyttämään ja kysymään mielipiteitä. Että tässä niin kuin sormet syyhyy jo, että päästäisiin oikeasti tällaiseen toimintaan jo mukaan tekemään.
Katsotaan sitten, miten mä pääsen sinne toiseen kysymykseen. Katsotaan, onko täällä jotain tullut. Mitä toivot uudelta ilmailuseolta? Täällä ei ole nyt mitään. Onkohan sinne löydetty vai onko tässä mulla nyt joku probleema tässä mentissä? Voi olla sekin. Mites onko siellä tuolla chatin puolella tullut kysymyksiä? No siellä on yksi kysymys. Miten sinne museokorttilaisten vierailusta hyvitetään museota? Joo, se onkin hyvä kysymys eikä kauhean yksiselitteinen kysymys vastata, koska tämä museokortin palautusjärjestelmä on ainakin tällä hetkellä aika monimutkainen. Eli siellähän on niin kuin vähän erityyppisiä, että esimerkiksi jos käyttää museokorttia ensimmäisen kerran meillä, niin me saadaan siitä, nyt jos ei se ole muuttunut tässä viime vuosina, niin saadaan periaatteessa täyden pääsylipun hinta, mutta sitten se lähtee aina, mitä useamman kerran olet käyttänyt museokorttia eri kohteissa, niin se lähtee, ei tule enää sitä täyttä hintaa, vaan se tulee tietty prosentti. Ja nämä on nyt ollut tähän saakka kelluvia nämä prosentit, ja nyt en muista mitään museokortilta. Taitaa olla noin 30-50% välillä, mitä on saatu siitä täysihintaisesta pääsylipusta. Se on vähän museokortilla on se ongelma, mitä muutkin museot on kommentoinut, että sitä ei pysty, se on vähän vaikea se ennakoitavuus, ja siihen nyt museokortti on nähtävästi tekemässä vähän parannuksia, että sieltä tulisi joku kiinteä, oiko näin, että joku kiinteä osa ja sitten siinä olisi vielä joku lisäprosentti, mä en nyt ihan tarkalleen muista, mutta toistaiseksi vielä tällä samalla systeemillä on menty ja sinänsä kyllä, vaikka tämä kuulostaa vähän monimutkaiselta, mutta kyllä meillä tuo museokortti on ollut ehdottoman hyvä ja tuottoisa, koska se on tuonut kyllä meille sellaisia kävijöitä, jotka varmaan ei muuten tulisi meille. Ja museokorttilaisten osuus on noussut, olisiko heti jo neljännes meidän kävijöistä suurin piirtein, jos ei ole ylikin. Et mä muistan, että vielä mä kun viimeksi olen tehnyt itse niitä tilastoja, 6-7 vuotta sitten niin puhuttiin jostain 9%, ja nyt jos se on jo lähellä 30%, niin suosittu tuote. Museokortti on onnistunut hyvin. Joo, olisiko muuta? Niin, tuosta Hakkalapista kysyttiin, niin laitoin tuonne keskustelun linkin Wikipediaan, mutta noin niin kuin teollisuudessa, kun Hakkalappia käytetään, niin se on yleensä semmoinen tilaisuus, mihin kutsutaan nuoria ryhmissä tekemään niin kuin keksintöjä tai innovaatioita. Ja yleensä siinä on kilpailu ja kilpailussa palkinto. Niin tällaisia just, yleensä on näin, niin kuin teollisuuden puolen niin Hakkalappi. Mutta ei se Wikipedian määritelmä nyt ihan noin rajaava ollut kuin minkä mä nyt tuossa kerroin. Mutta sillä ei nyt yhtä suomenkielistä järkevää sanaa ole sille Hakkalapille. Joo, sehän se välillä on vähän vaikea, just kun ei ole niitä suoria suomennoksia. Mutta katsotaan, jos sieltä vaikka, sit kun me saadaan tämä käyntiin, nyt ne nuoret kokoontuu, niin katsotaan millä nimellä he alkavat nimittämään sitä, johon he osallistuvat, niin sieltä voi tulla sitten se oikea nimi. Joo, mä nyt avasin mikrofonit. Joo, hyvä. Mikrofonit, niin nyt voi kysyä ihan omalla äänelläänkin avaamalla mikrofonia. Tietysti jos ruuhkaa tulee, niin olisi kiva että nostatte kättä. Meitä on täällä kuitenkin niin yli 50 tänä iltana. 48 meitä on vieläkin ja parhaaseen aikaan oli mun mielestä 57. No niin, hyvä juttu. Joo, ei ole tarvitse ihan yksin lätistä. Joo. Itse asiassa täällä on nyt, jos mä sen verran vielä jaan tässä, vai tuliko sieltä, tai mä voin kertoa, täällä on nyt toiveita uudelle ilmailumuseolle, on kertynyt tänne Mentin puolelle. Täällä on tietopalvelua, lämmintä tilaa, toimivia palveluita. Voi yhtyä näihin kaikkiin kolmeen kommenttiin, että tää on vielä hyvin tää lämmintä tilaa täällä sinisellä tekstillä tuommoisen. Tämä on semmoinen, mikä meillä asiakaspalautteessa tulee myös, että et tosi, tosi kiva ja mielenkiintoinen museo siis tässä nykyisessä, mutta aivan tosi kylmä. Et se on tämä talviajan vitsaus varsinkin meillä tietysti nykyisellä.
Mutta joo, jatkossa sitten lämpimämpää tilaa mekin toivota. Joo, oliko siellä parikin tota... kättä pystyssä, kolmikin joo. Kättä nyt. No Jukka ensimmäisenä. Joo. Olepa hyvä. Joo, kiitos. Kysytään vähän, jos kolmasosa nykyistä koneista siirtyisi uuteen museoon, niin onko siellä uudessa museossa tilaa sotilasilmailulle vai tuleeko se jäämään sotilasilmailu ilmavoimamuseon hoidettavaksi jatkossa? Joo, kyllä meillä on tarkoitus, että sotilasilmailua esitellään myös meidän näyttelyissä ja siinä temaattisessa kokonaisuudessa. Eli vaikka siitä näyttelystä ei tehdä kronologista, se on temaattinen, mutta sotilasilmailu osana ilmailua niin tulee näkymään. Mutta tietysti en nyt osaa tässä ihan tarkalleen vastata, että mitkä yksittäiset ilma-alukset siellä ovat tätä tarinaa kertomassa ja miten sitten tarinaa kerrotaan. Kiitos Jukka kysymyksestä. Partasen Timo on seuraava. Joo, kiitoksia. Kiitos mielenkiintoisesta esityksestä. Mä haluaisin kysyä tuosta aikataulutuksesta, että sä mainitsit tuon vuoden 2026 tuossa, että se olisi niinku semmoinen tähtäinpiste ja varmaan se 28 loppu on sitten niinku äärimmäinen tähtäyspiste, koska jos silloin joutuu kantamaan ne lentokoneet sieltä museolta jonnekin muualle, jos ei sitten uusi museo ole olemassa, niin kuinka kiinteä tämä vuosi 2026 nyt sitten on, että monessa julkisessa hankkeessa on tuppaa käymään niin, että se on vähän niin kuin horisontti, että kun sä kävelet sitä kohti, niin se horisontti kulkee koko ajan edellä poispäin. Että onko tämä 26 nyt ollut sellainen vuosi, joka on ollut niin kuin tavallaan kallioon veistetty jo useamman vuoden ajan ja pysynyt sellaisena, koska tässä nyt kuitenkin, me ollaan 23 nyt, niin tässä on 3 vuotta aikaa, ja sitten täytyy tehdä arkkitehtisuunnittelu ja tekninen suunnittelu ja jopa se toteutus, niin se rupeaa pikkuhiljaa tuntuu siltä, että onko se riittävästi aikaa siihen 26. Joo, kiitoksia. Joo, kiitos Timo ja hyvä vertauskuva ja sen kanssa olemme eläneet tässä nämä vuodet, eli en nyt muista ihan mikä meillä oli ensimmäinen arvio, olisiko ollut jopa 24, josta ollaan puhuttu alun perin, että uusi museo valmistuisi. Nyt ollaan tosiaan se aikajana on tässä elänyt ja mennyt eteenpäin, kun aika on kulunut ja ei olla saatu päätöksiä rahoituksesta siinä meidän toivomassa aikataulussa. Ja nyt tosiaan tämä 26 tiedostetaan, että tämäkin alkaa vaikuttaa pikkuhiljaa aika tiukalta. Ja 26 syksy on itse asiassa tällä hetkellä ei nyt pelkästään tuu siitä, että siinä on se lukio vieressä ja siinä on tarkoitus lukion ensimmäinen lukukausi olisi silloin syksyllä 26, mutta tietenkin se olisi aika hyvä, jos pystytään näitä hankkeita viemään niin kuin samanaikaisesti eteenpäin, suunnittelua varsinkin ja näin, mutta että tämä voi vielä tosiaan elää tässä, koska emme ole saaneet sitä rahoituspäätöstä vieläkään ja sitä kautta hankkeen starttipäätöstä. Joo, oliko siellä sitten seuraava? Melanderi Jari, ole hyvä. Joo, mä jossain vaiheessa olin hyvin huolissani, kun mä kuulin silloin, että auditorio ei enää tule tuonne uuteen museoon, mutta se, että jos sitä lukioa pystyttäisiin hyödyntämään, että siellä voisi edelleen pitää tällaisia tilaisuuksia, mitä nyt pidetään auditoriossa, niin se kuulostaisi ihan hyvältä vaihtoehdolta. Joo, kiitos Jari, just näin. Näin mekin se asia nähdään, että meillä ei nyt noissa neliöissä tosiaan voida irrottaa sellaista auditoriotyyppistä tilaa sinne museon puolelle, mutta meillä on tosiaan nyt ollut, en muista milloin ensimmäisen kerran tuosta lukiosta alettiin puhua, olisiko noin vuoden päivät sitten, että vai jo yli, mitä aika menee, niin muistat 1,5 vuotta sitten, niin heti ensimmäinen ajatus tietysti oli, että me halutaan katsoa ne synergiat ja tilalliset synergiat ja että sinne tulee joka tapauksessa joku liikuntasalityyppinen tila, jota museo pystyy sitten käyttämään. Tietysti toivotaan, että niin kuin lukioillakin on nykyään, että he haluaa tehdä monikäyttöisiä tiloja, niin sitten siellä on kuitenkin 700 oppilasta, niin niillä on pakko olla joku vähän isompi kokoontumistilatyyppinen ja siihen laitamme mekin toivomme, että sitä pystytään just eriaikaisesti sit hyödyntämään. Et meillähän on onneksi se hyvä säkä tässä, että meillä paljon tapahtuu iltaisia, viikonloppuisia kesällä, että ei varmasti ole ongelma sitten tuo iltakäyttöä näin, että saadaan
saadaan tämmöisiä kokoontumisia sitten, museon kokoontumisia siellä puolella. Nyt ainakin pystyssä olevat kädet loppuivat kesken. Joo, mäpäs käyn katsoa, onko tänne Mentin puolelle tullut. Täällä on edelleen nämä kolme tietopalvelua, lämmintä tilaa ja toimivia palveluita. Hmm. Ne on hyvin kiteytetty siihen kyllä, että siellä on tätä kokoelmapuolta, sit on ihan tätä tilafasiliteettia ja sitten on vielä nämä, mitä tuotetaan palveluita ulospäin. Landerilla on uudelleen käsi pystyssä. Joo, tuli mieleen nyt tuosta tiloista, niin vielä sen verran, että kun kuitenkin sinne varmaan jotain entisöintitilaa kaivataan, niin kannattaisi varmaan miettiä sellaista, että siellä olisi joku tämmöinen ikkuna, mistä sinne voisi katsoa. Näitä on muutamissa museoissa tuolla maailmalla nähnyt ja ne on aika hauskoja, että pystyy sieltä jostain seuraamaan, että mitä siellä tapahtuu entisöintitiloissa. Joo, tämä alkaa nyt Jari kuulostaa, että se on ollut vakoilemassa meidän suunnittelupalavereita. Samat asiat, mitä ollaan käyty niissä. Joo, kyllä. Tämä on ollut sellainen meille pidemmän aikaa, että kun sinne tulee tätä verstastilaa tosiaan, että joka tapauksessa meillä tulee olemaan entisöintitoimintaa, vapaaehtoistoimintaa entisöintipuolella, niin just nämä on tosi kiinnostavia museon kävijöille, nämä kurkistukset kulisseihin ja vähän nähdä, mitä siellä tapahtuu. En tiedä sitten, minkälainen lopullinen tilasuunnitelma on, mutta meillä on just mietitty, että tavallaan siihen verstastilan yhteyteen, että siinä on se vaihtuvien näyttelyiden tila, jotta sieltä voidaan niin kuin helposti siirtää siihen niin kuin vaihtuvien näyttelyiden puolelle myös sellaista, joka ehkä on vielä työn alla tai näin, että ei nyt tietysti ihan sellaisessa niin kuin aktiivityövaiheessa, mutta että jotta nähdään sitä, että mitä siellä ne eri työvaiheet on, niin kaikki tällaiset on ihan varmasti kiinnostavia. Kiitos. Joo, kuulostaa hyvältä. Nyt kun meillä on loppukysymyksiä. Joo, no nyt tuli vielä käsi ylös. Joo, kiitos. Kysytään nyt sitten, kun kerran ei ole rohkaista kysymiseen. Sä mainitsit tuosta noista vaihtuvista näyttelyistä ja siitä, että nämä lentokoneet ei olisi mitenkään staattisesti siellä esillä siellä museossa, niin minkälaista sykliä te olette ajatelleet näille vaihtuville näyttelyille, koska varsinkin, kun Metropolitanista jo puhuttiin, että se tulee jäämään ja pysymään ja nökättämään samassa paikassa, mutta sitten muidenkin lentokoneiden siirtäminen on aika hankalaa ja kallista ja sitten se, että ne saattaa vaurioitua niissä siirroissa, että se on todella niin kuin varovasti tehtävää puuhaa, että puhutaan me niin kuin vuoden sykleistä vai useamman vuoden sykleistä, että niin kuin tietty konstellaatio pysyisi siellä paikallaan museossa. Joo, kiitos Timo. Tässä ei ole nyt vielä tehty sellaisia niin kuin syklityksiä, mutta kyllä siinä nyt puhutaan niin kuin sanotaan, että 1-3 vuoden sykleistä voisin heittää tälleen niin kuin ihan lonkalta arvioon, että kuten sanoit, niin siinä on ne omat riskinsä ja sitten on myös tämä taloudellinen puoli. Ja sitten se voi olla, että muun esineistön kuin ilma-alusten tai suurempien kokoelmaesineiden siirroilla pystytään myös vaihtelemaan sitten temaattista kokonaisuutta. Ja sitten tietysti meidän pitää miettiä tätä meidän liiketoimintamallia ja mistä saadaan rahoitusta ja siellä voi olla sitten taas meidän yhteistyökumppaneiden sisältöä, joka temaattisesti liittyy siihen kulloiseenkin tai joka liittyy sisällöllisesti siihen kulloiseenkin teemaan, että tällaisia kaikkea, että se vaihtuvuus ei välttämättä aina tule puhtaasti siitä, että me siirretään kokoelmakeskuksesta jotakin ja museosta poispäin, että siinä on vähän erilaisia keinoja. Mut joo, oliko tuolla chatin puolella? Siellä on. Meneekö kaikki parkkipaikat maksullisiksi? Joo, eli tässä nyt on Vantaan aluesuunnittelu ja kaavoitus linjannut, että tuossa Aviapoliksen alueella tehdään tiivistä kaupunkikeskustaa, joka tarkoittaa sitä, että siellä ei ole kadun varsi pysäköintejä ja kaikki pysäköinti keskitetään pysäköintilaitoksiin ja se kyllä tarkoittaa sit maksullista pysäköintiä, mutta me ollaan pidetty tässä meidän niinku ohjenuorana, mitä me ollaan tuotu näissä kaavoituskokouksissa esille, on se, että meillä tarvitaan siihen
meillä on jopa ollut siinä, että siinä samalla tontilla on pieni määrä, puhutaan muistaakseni maks 10, en nyt muistahan tarkkaa lukumäärää, mutta pieni määrä pysäköintipaikkoja. Ja tässä on ollut yksi ajatus se, että kun meillä on vapaaehtoisissa iäkkäämpää porukkaa ja näin, niin mahdollistetaan heille se toiminta ja että museo on helposti saavutettavissa kaikille meidän käyttäjäryhmille. Mutta et varmasti niinku se suurempi pysäköinti ja suuren yleisön pysäköinti niin on sit niissä pysäköintilaitoksissa ja siihen me ei valitettavasti pystytä vaikuttamaan. Että se tulee sieltä Vantaan kaavalinjauksista. Mutta sekin on sellainen malli, että kun tämä alue kehittyy, niin missä vaiheessa olemme sitten siellä niin kuin pysäköintihallimallissa, niin se nähdään sitten, kun meillä tämä hanke lähtee ja museo rakentuu ja museo avautuu, niin sitten me nähdään, mikä se pysäköintitilanne juuri sillä hetkellä on. Että onko siellä vielä jotain väliaikaispysäköintiratkaisuja ihan niin kuin kenttäpysäköintiä vai ollaanko sitten jo siirretty hallipysäköinteihin? Alright. Joo. Oliko siinä vai tuleeko vielä kysymyksiä? Haluan, että luovutetaan puheenvuoro Jannelle. Jes, kiitos paljon minun puolesta. Kiitoksia Pia oikein paljon. Reilu 1,5 tuntia tiukka asia ja tuosta oli mukava vastailla kysymyksiinkin. Ehkä tuo uusi järjestelmä oli meidän porukalle vähän outo ja olisi kaivattu jotain ennakkoharjoitusta, mutta tässä sitä nyt hyvin tuli kysymyksiä, joo. Siltä osin, mutta oikein paljon kiitoksia ja palaamme asioihin ja teemoihin varmasti tämän vuoden aikana vielä ja toivotaan, että UIM-rahoitus menee eteenpäin tavalla tai toisella tämän vuoden aikana. Kiitos ja kiitos kaikille osallistujille, että tämä on aina taas tässä hassu tunne puhua ruudulle, mutta toivon mukaan viihdyitte tässä esittelyssä ja keskustelussa ja tosiaan aina saa soittaa tai lähettää sähköpostia tai nykästä hiasta, kun nähdään museolla tai oikeasti missä vaan, jos nähdään vaikka kaupungillakin, niin saa pysäyttää, niin keskustella asioista ja aina otan kaikkia ideoita vastaan ja muita, että mitä tulee mieleen, niin kehitetään tätäkin hommaa yhdessä.